Tää lintu se tuolla oikea. Telekkä. No niin, katsotaan mitä tänne on tullut. Kottivuttu. Nyt on kottivuttu. Tuolla olette. Säkkiä on tänne tullut. Istumasäkkiä. Istutussäkkiä. Ja noihin pienen tulloon. Parempi on laitto. Vähän lavoilleen pienen tulloon. Tulloon suora ja sitten meit pysyy tasaisella. Ei kun vuo. Siitä jää pian. Ja kun hyvää iltapäivää vaan. En ole ollut nyt tekemässä mitään. Läkikukku. Tuolla mikä lintu tuossa aikki on? Tuossa. Katsotta. Tuommoinen lintu tuossa. En tiedä. En oo mehtä. En oo mehtäukkoja. En tiedä yhtä. Ihan on meidän persiössä. Mitäs siitä nyt tulit? Mitä? Mitäs siitä? Vitsi. Sitten pitäis kahtua punkit oikein kun tuli. Mikä on ilempu? Niin näin tullut punkki. Näin kissolla. Näin toisessa me odin jo. Niin täältä tullaan punkkia täältä heinikosta. Nyt ihottaisin Otto. Tuohon leikkuri pitää laittaa. Pois täältä. Laittaa paikalleen tuo suojus tuohon. Niin raivoin tässä ensin. Kesä on. Kesähän täällä on. Ruohokuleikko pitää tähän laittaa sitten. Tämmöstä. Tuohon. Katsotaan, kun minä raivoon tuota ensin. Niin paljon rommurussa ei saa. Palataan sitten kahtumaan. Joo. Joo, jatketaanpas. Hiekkan. Kissa tuo sillä ulkona. Otin tuohon. Niin tuo piti laittaa paikalleen tämä. Tuohon tuo. Mitenkä se tuli tuohon? Nyt pitää hakemassa kävässä. Että mä hakemaan. Hyvä keli tuli ihan. Mitä tässä on? Se on vielä. Se on rikka. Tämä. En tässä sopinut sen tänne. Tuosta piti väkisen vähän työntää tuosta A-välistä. Terä otti kiinni tuo levy tuosta. Eihän siinä muuta ole. Tämä alapuoli on levympi miten. Pyörittää. Ei tää pitää olla paikalle. Muuten ei tule mitään.
Tuon pitää tuo jous laittaa vielä ja kaikki muuta. Me katsoin, että miten kestyy näin jättää. Miten se tulla? Mikä en muista ennen. Miten se tulla? En muista yhtä. Katsotaan tuosta lähempää. Tää jousa se pitää sen. Rappi tulee tänne. En muista mitenkään ennen. Tähän vaikea laittaa. Tänne väliin. Tää jää laittamaton nyt. Tää on vaikea laittaa tänne. En muista, se on niin pitkä aika. Niin tuohon tullut tuo. Sitten virudetaan tuonne sitä. On tuota lähtenyt. Oli tiukassa ollut. Niin tuosta virudetaan. Tän käykkäkään. Ei se käy näin. Ei se käy näin päin. Sen pitää tuon alaspäin pyöntöstä. No, ei koitan tuossa. Pitää aikansa leikin sen kanssa. Katsotaan, kun se on paikallaan. Tässä loppuu aika. En mikä kestä tässä puolta tuntia kestää tähän tätä. Niin. Katsotaanpas nyt. Ei pitkään tarvinnut miettiä. Se tulloo tuolleen. Kuka ottaa tämän pois? Mitä tämä kumikäpälä tässä tekee tuossa? Muovikäpälä, niin sehän painaa tuota peltiä, että ei lähde muolit siitä. Joo, ja tähän pitää painaa. Tuo muoviläpäkkä pitää alaspäin painaa tätä. Niin kuin tälle. Niin kuin tässä näyttää tällä. Siellä jous on paikalla. Ja kyllä se meni vaan, vaikka me luulin, että se ei mene ensikään. Rikan tuohon iskin. Rikan paikalle löysi eteen. Joo, öljyt on katsottu ja lämpöt voidaan öljyruihin. Kruuviosia. Öljyt on katsottu. Meni. Soppiko turpa enemmän tuosta kevelin vaitoja on. Kesä on nuillekin. Soppiko se menemään tuonne? Tuo on suunnilleen 1,40 m. Piti 40. Jää mitä 10 senttiä. 10 senttiä pituun puolille. Kiitos joka avuja avasta. Koitetaan panna käyntiin. Öljyt on katsottu jo. Katsotte. Eli kesäikäyttä. Tuosta pannaan ja ryyppi vietään tuosta.
sen mennä kytkintäpuolia. Laitettava. Karkova. Terä ei pyöri. Nyt se pyörii. Tää tuluppa on vanha tässä. Talava jälkeen vähän nytkin, mutta onkohan se. Tuossa ei näkyy. Vanhahan tää on kuin mikä.
se näkyy selkeä tuossa se ruuhka, kato. Pitää hankkia uustaan. Tuossahan tuo kaavio on. Mikään tää on huivi? Niin, alankuperäinen tuo on. Tuo alankuperäinen. Joo. Hyvä keli olisi moppoilla. Tuossa on raamen. Sille on myös kyllä rengas. On silleen rengas. Joo, tuohon me vähän öljysuhho otan tuonne. DVD-40 laitan tuohon terran tuonne. Sitten perutan tuonne. Tuonne perruta sen. No niin, tehdään tällä. Kiitoksia tässä. Tämmöstä pientä. Pientä oli. Kesä odotellessa. Joo. Palataan. Mennäs tukettu, kun liian pitkä ryyppy vielä oli, niin pyörä. Jätän tähän. Tukettu mennäs tuosta, kun ei pitäisi pitkään pyöritty. Me lähdettiin ajamaan heti. Jätän kiekko tuossa. Jäähän lämmittelemään. Aina pitäisi lähteä ajo. Aina ajo pitäisi lähteä ensin ikään. Tukettu. Tukettu. Mie vien tuonne enemmän tuota tuosta ja lähden syömään. Riitti tätä päivältä. Ei torstu. Keskiviikko on tänään päivä. Päivät on sekaisin.
loppukevennys tähän. Hyvä kesä, alkukesä. On siinä vaan. No niin.